keskustaan Makkonen, joutuu ahtaalle. Sitten Karvinen laukoo, Bernard patjoillaan kulmaukseen. Lasu pelaa hyvin ja siinä ensimmäinen maali, Atte Ohtomaa. Iskee alkutahdit tälle lauantai-illan retrokamppailulle. Niklas Lasun loistava tarjoilu. Ja Atte Ohtomaa, kärppäkapteeni, seuraa hyvin hyökkäyksen loppuun asti. Ja iskee nyt toisessa pelissä putkeen. Ja kotijoukkue Kärpät 1-0 johtoon. Hieno viimeistely Nivalan kaupoilta. Ensin tuo Karvisen laukaus. Lasu katsoo. Nässä kiekkoon Plexin kautta. Ei saa keskialue, nyt se kiekko sinne lopulta menee. Salmela, 2-1 Sillä. Salmela jakaa ja siinä komea tasoitus. Tuomas Huhtanen nautiskelee tämän pelin tasoihin. Ja Saku Salmela tarjoilee kyllä nätin poikittain syötön. Peli on tasan 1-1. Maaliputkessa on 31-vuotias ässä kasvatti Huhtanen toisessa pelissä putkeen maalin teossa. Onnistuu tämä mies. Tiivola pahassa paikassa, kiekon menetys, Kärpät kontraa. Lasu, Karvinen on mukana, Lasu laukoo! Ja laukoo komeasti kiekon oikeaan yläkulmaan. Nyt näyttää Niklas Lasu, että kyllä niitä maaleja osataan tehdä, kun paikkoja tulee. Pahassa paikassa Sillä kiekon menetys, omalla hyökkäys sinisellä, Tiivola menettää. Ja Kärpät pääsee hyökkäykseen ja Niklas Lasun laukoo kyllä komeasti kauden 8. maalinsa. Ja Kärpät johtoon 2-1. Siinä tuo kiekon menetys. Teemu Turusen jälkeen Ville Leskinen kupari. Kupari ei lähde vielä keskustaan, ottaa sitä Hakanpään alta mukaan. Hakanpää hakee keskustaan! Ja oho, mikä ranne! Rasmus Kupari soittaa ja tähän puheluun vastaa Jani Hakanpää. Hakanpäällä Jani puhelimessa ja laukoo kiekon komeasti sinne samaan paikkaan kuin Niklas Lasu hetki sitten. Ja laukoo kauden 9. maalinsa ja nousee puolustajien maalipörssin kärkeen tällä osumalla 3-1 Kärpille. Rekonen lähtee nostamaan vielä pari sekuntia ylivoimaan jäljellä. Näin pääsee sitten Koplicek peliin mukaan. Rekonen maalin eteen. Hyvä haku. Vaarallinen pomppu sitten Seppälä. Laukoo! Ja laukoo pelin 3-2. Nyt lupsahtaa sieltä Jussi Rynnäksen puikoista sisään. Jere Seppälän lähettämä rannen laukaus ja S tulee maalin päähän. Kauden toinen maali. Puolustajaamme Seppälälle. Espoon kiekkoseura kasvatti 26-vuotias Seppälä, joka laukoo ja nyt menee kyllä Rynnäksen piikkiin tämä. Lindsten kiekko lopulta vaarallisesti sinne Kärppien sivuverkkoon, josta se tipahtaa peliin. Nyt sitten huolimatonta pelaamista Kärpiltä ja Mikael Saha tasoittaa tämän ottelun 3-3. Nyt kostautuu Kärppien huolimaton pelaaminen omassa päässä ja Mikael Saha laukoo tämän pelin tasoihin ja laukoo samalla. Kauden 3. maalinsa Forssan mies pistää pelin jännäksi. Se on 3-3. Nyt oli kyllä sellaista pupeltamista kotijoukkueelta alakerrassa, että huh. Heponiemi sisään vasemmalta. Ohtamaa maalin eteen, vaarallisesti pomppii, Kupari ja rystyllä kiekko maaliin. Rasmus Kupari ylivoimalla, 49 sekuntia jää Makkosen rangaistusta jäljelle, kun Kupari nostaa kauden 9. maalinsa ja jälleen ylivoima onnistuminen Kärpille ja on kyllä tärkeä maali pisteiden valossa. Kärpät 4-3 johtoon ja se tulee jopa hieman yllättäen tämä paikka. Kupari on yksin maalin kulmalla. Ohtamaa laukoo ja mitä siellä tapahtuu? Pyörällä vetää jo seuraava laukaus kärki. Vieläkö ehtii ässät laukoa? Taimi, sekunnit loppuvat ja vielä lähtee Taimen laukaus.
mutta ei ehdi. Ei ehdi Ässät enää tasoittaa tätä peliä 4-4, mutta hieno taistelu Porin Ässiltä ehdottomasti. 4-3 loppulukemat Oulussa.